No niin, nyt ollaan täällä Onegearilla ja katsotaanpas tieltä taas. Siitä löytyy saero ja minä nyt teen semmoisen homman, niin minä ostan tässä tämmöiset tarvikkeet, laitetaan saero ja sitten tiellä on näitä mikrojikipäät. Ja nämä löytyy kaikki myös sitten Onegearin verkkokaupasta. Sitten otetaan tämmöistä silikonipukkia. Pinkkiä. Ja otetaan vihreä. Näin. Ja tieltä otetaan sitten niin kolme harakoukkuja. Ja minä näytän sitten tämän videon lopussa, miten minä tien näistä niin värillisiä koukkuja. Eli itse pystyy tekemään niin värikoukkuja, tulee vähän halvemmas kuin valammis semmoset värikoukut. Viritellään tuohon vertikaaliin sitten se kolme haara perään ja se arvalla pilikkereisulla laitetaan tuosta testi. Tuommoiset ja tieltähän löytyy tätä vihreätä väriä, millä niitä viimeisiä niitä ahvenia vedettiin. Se on 7 senttiä tosiaan tuo koko. Minä katson tässä vielä tämän väri, että värisysteemit, otanko minä jotta toista väriä tähän vielä lisää. Tuommoisen voisi ottaa tuommoisen vaaleamman vielä. Tuommoisen väri. Siinä muuten näkyy kansan, niin tuossa on samaa vapaa mitä minulla on. Se ei ole loppuunsa kallis vapaa kuin 5,65 €. Noin. Ja minä laitan siinä videon linkit vielä sinne verkkokaupan puolelle, mistä näitä tarvikkeita saapii, jos sillä joku haluaa sitten kokkella ja rakennella tämmöiset systeemit ahvenpilikille. Meinas unohtua vielä tuo viehenlukko, eli mikä on sitten tämmösiä tuolla vierä koko tuo. Mutta tuossa pieniä näitä viehenlukkoja otetaan, mihinkä sitten kiinnitellään tuo kolme haara. Joo, minäpäs näytän nyt miten tämä setti tehdään tässä, eli tehdään se värillinen kolme haara, eli otetaan tätä Elmerin silikon tupea, silikoniputke. Siitä leikataan tuommoinen pikku palaa. Sitten otetaan näitä Mikadon kolme haaroja. Ja tuosta laitetaanpa silikoniputki nui. Se on siinä. Siinä on pinkki. Se on näin yksinkertainen. Ei tarvii ostaa kalliita, kun tällä saa tehtyä samanlaisia. Eikä tarvii Ja tämä on niinku glowing pinkki, eli tämä hohtaa vielä siellä pimmeessä tämä putki veen alla. Sitten otetaan tuossa noita Mikadon viehen lukkoja. Tuommoisia. Ja siitä vaan tuikattaan tämä kolme haara tähän viehen lukkoon kiinni. Ja tämä etästä irti on tästä, että se tullaan tuossa pysyy hyvin, että se ei pysy mitenkään tuota edes pyörähtämään ympäri nuin. Että niitä tuollainen mikrojikipää, niitä on monenlaisia, voi käyttää 3-4 grammaa. Siinä on mikrojikipää, siitä vaan viehenlukko. Nuin. Otetaan sieltä tuommoinen oranssi 7-senttinen Mikadon vertikaali jiki. Ja tasaisesti kiinni. Noin. Siinä on nyt niin saira ja kolme haara alla ja tämähän sitten lerpattaa niin kuin tiedätte. Vee alle ja ahvehan iskee tieltä ylös, että tieltä päästä, että etupuolelta kiinni. Joskus se ottaa tuohon
pelkästään kolme haaraa, ja kolme haaraa varmistaa, että se pysyy varmasti kiinni, kun se iso kyllikkä tullut. Mutta yleensä se imasoo tältä etupiästä tämän koko helahojon suuhun tuo ahven, että varsin niin iso kokoon. Mutta tällä ja sitten pystyy tekemään, että siinä on tosiaan niin vihreä väristä tekemään, no minäpä tien tuossa kohta, niin näytä, että miten näitä pystyy sitten miksailemaan. Ja siinä minä olen tehnyt nyt kahta väriä, että pistänyt pinkkiä ja vihreitä, että siitä on saatu nyt kaksi väriä. Näin.